Maailmanhistorian perusyksikkö on kaupunki. Kulttuuri, tiede, taide ja talous ovat kaikki kasvaneet, syntyneet ja kukoistaneet kaupungeissa. Sellaisissa metropoleissa kuten Alexandria, Bagdad, Firenze, Amsterdam tai San Francisco. Kaupungeissa, jotka ovat olleet avoimia vaikutteille ja toivottaneet uudet ihmiset, aatteet ja ajatukset tervetulleiksi ja ovat pystyneet luomaan niiden pohjalta jotain omaperäistä ja ainutlaatuista. Tehdään yhdessä Helsingistä se metropoli. Ekologinen ja inhimillinen pieni suurkaupunki, jossa on maailmanluokan tutkimuslaitoksia, huippuvarhaiskasvatusta ja perusopetusta, toimivaa joukkoliikennettä, mahdollisuuksia luoda Supercellin ja Rovion kaltaisia menestyviä kansainvälisiä yrityksiä, ja jossa jokaisella on varaa asua. Helsinki, joka toivottaa tänne tulleet uudet ihmiset tervetulleiksi ja kotouttaa tehokkaasti. Ja kaupunki, jonka keskustan reunalla voi laittaa sukset jalkaan ja hiihtää yhtenäistä latuverkkoa pitkin aina Kansallispuistoon Nuuksioon.